Eli nauhoitus on lähtenyt päälle. Ja ruvetaan käymään näitä teidän pienryhmätyöskentelyitä läpi. Eli siellä oli ryhmät 1 ja 3 oli yhdistetty tai laitettu samaan ryhmään. Niin käydään nämä kaikkien ryhmien aikaansaannokset ja keskustelut läpi. Jokaisella ryhmällä on semmoinen 10-15 minuuttia aikaa kertoa, että mistä siellä omassa pienryhmässä keskusteltiin, niin mä antaisin nyt puheenvuoron jollekin, joka oli siellä ryhmässä 1. Joo, Raimoni. Tosiaan kun nämä 2 ryhmää yhdistettiin, niin meillä oli 2 teemaa tässä 1:ssä ja sitten 3. teema oli se tiilien uudelleenkäyttö. Eli jaanko mä nyt taas tilan, että päästään seuraamaan Miroa. Joo, jaa vaan. Joo, olin sanomassa samaa, että jaa vaan, ja mä voin vielä laittaa tuohon chattiin sen Miro-linkin, että jos joku haluaa sitten katsoa ihan sitä kautta. Eli täällä mennään, meillä oli nämä 2 teemaa, että ensimmäinen teema keskittyy tähän irtaimiston tai tämmöisten helposti irrotettavien rakennusosien uudelleenkäyttöön. Ja toinen teema keskittyy keskustelemaan siitä, että pitäisikö tämä rakennusten purkukohteen sisäpurku erottaa siitä konepurusta, jolloin voitaisiin saada uusia toimijoita, paikallisia toimijoita siihen sisäpurkuun, joka on tämmöistä työvoimavaltaista. Hetkinen, mitenkäs tätä suurennetaan, kun se on tuolla. Paina kontrollia ja sitten pyörit. Taitaa nyt olla kontrollia ja pyöritä sitä hiiren pyörivää nappulaa. No, yritetään tällä selvitä. Eli täällä on niin kuin lueteltu näitä, mitä olisi niin kuin suht helppo irrottaa. On vesikalusteet, kodinkoneet, sitten ikkunat ja ovet. Siellä tulee näitä ongelmia. Ensinnäkin ne on painavia ja niiden varastointi on hankalaa. Ja sitten, että niitä ei voida semmoisessa kohteessa, missä on näitä sisäilmaongelmia, niin ne puretaan vasta sitten myöhemmässä vaiheessa siinä purun yhteydessä, eli niitä ei voida etukäteen poistaa. Tällaisia esteitä tuli. Ja tämä purkukartoitus, eli purkumateriaaliselvitys, jota YM suosittelee, niin sitä on ilmeisesti hyvin vähän vielä teetetty, eikä Mikkelin kaupunkikaan on niitä teettänyt, ainoastaan nyt City Loops on yhdessä kohteessa teettänyt sellaisen. Ja olennainen asia tässä oli se, että pitää aikaisemmassa vaiheessa lähteä tekemään niitä inventaareja ja sitten julkaisemaan niitä materiaaleja tai niitä purkutuotteita, mille etsitään käyttäjiä. Et Mikkelin toimintakeskus tässä on niinku avainasemassa, koska sillä on kaupungin kohteiden osalta tämmöinen sopimus, että se saa korvauksetta käyttöönsä ne osat, mitä sieltä voidaan irrottaa. Sitten toinen kysymys oli se, että pitäisikö ja voisiko erottaa tämän sisäpurkamisen
ja konepurkamisen tarjouskilpailussa toisistaan. Siinä olisi niin kuin se motiivi, että saataisiin uusia paikallisia toimijoita tähän työvaltaiseen työvaiheeseen. Siinä myöskin tämmöinen työllisyysnäkökohta olisi yksi mahdollinen motiivi. Ja myöskin kävi ilmi, että itse asiassa tilaaja ei ainakaan Mikkelin tapauksessa ei määrittele, että mitkä materiaalit pitää irrottaa siinä sisäpurkuvaiheessa. Että se jää urakoitsijan harkittavaksi, ja koska se on kallista työtä, niin sit tehdään vaan se välttämätön. Eli tämä on yksi sellainen mahdollisuus, mitä meidän on tarkoitus tutkia tässä City Loops ja Rapurk-hankkeessa, että voitaisiko enemmän satsata siihen sisäpurkuun, jolloin sitten se voisi nopeuttaa sitä kokonaisprosessia ja tuottaa puhtaampia kierrätysmateriaaleja. Eli näitä asioita käsiteltiin. Mutta kolmannessa teemassa sitten Kohvaka Esa vastaa siitä. Mä poistun täältä. Joo. Minäpäs jaan kans ton näkymän. Eli meillä oli sitten tämä tiilien uudelleenkäytön edistäminen, mitä käsiteltiin. Ja tuossa esityksen lomassahan Aki Finer Motivalta esitti kysymyksen, että olisiko paikallisesti kysyntää suomalaisille tiilille. Ja tätä pohdittiin tuossa, ja Harri Lankinen Mikkelin toimintakeskus ry:ltä tätä kommentoi tätä kysymystä, ja tuli tämä tavaran laatu ja imago. Että jos se imago on kunnossa ja sillä kelpoisuus ja luotettavuus sille materiaalille on kunnossa, niin sitten sille kyllä ottaja löytyy. Petri Saikkonen Deleteltä kertoi, että Tampereen seudulla heillä oli tehty tämmöinen aika laaja kokeilu, ja kovasti oli kysyntää purkutiilille, uudelleenkäytettäville tiilille ennen sitä purkuurakkaa, ja niitä otettiin aika laajasti sieltä uudelleenkäyttöön, valmisteltiin niitä tiiliä, mutta sitten asiakkaat yhtäkkiä häviskin, kun niitä oli tarjolla. Että tämmöistä kysynnän ja tarjonnan haastetta, nokka tarttuu, pyrstö tarttuu, tällä hetkellä tällaisessa vaiheessa eletään. Ja en tiedä nyt sitten, aika onko muuttunut ja ihmisten asenteet, että moni ihminen multakin on kysellyt, että mistä niitä saisi ja onko niitä jostakin saatavilla. Et en tiedä, tämä mielenkiintoinen kysymys. No sitten käytiin keskustelua siitä, että ne pitäisi testata ja kelpoisuus tietysti varmistaa. Sitten puhuttiin tuosta purkamisesta, että se purku olisi käytännössä aika helppo järjestää esimerkiksi tämmöisessä Tuukkalan tapaisessa ulkovuorausmuurauksessa. Eli se pystyttäisiin niin kuin se tiili sieltä koneellisesti ensin pudottamaan pois ja kuljettamaan johonkin kohteeseen sitten puhdistettavaksi. Puhuttiin toki siitä, että jos se kovasti se puhdistus aiheuttaa sitten käsityötä, niin sen tuotteen hinta sitten herkästi nousee. Ja tietysti se on tämmöistä niin kuin tukityöllistämisen piirissä olevaa toimintaa ainakin vielä toistaiseksi. Mutta tällaisista asioista meillä tiilen uudelleenkäyttöön liittyen puhuttiin ja edistämiseen liittyen puhuttiin. Jos jollakin ryhmäläisistä on vielä tähän kommentoitavaa, niin olkaa hyvä. Mun mielestä niin kun, jos sille tiilen varastoinnille saataisi tilaa, niin silloinhan voisi olla osa tiilistä, jota ei olisi puhdistettu. Ja sitten tavallaan, jos joku tilaa niitä vanhoja tiiliä, niin niitä voitaisiin puhdistaa sen mukaan. Ja sitten se hinta toki nousisi sen mukaan, mitä enemmän niitä on käsitelty. Että siinä pitäisi olla jotenkin niin kun erilaisia vaiheita. Mutta varastointi toki aina se ongelma, että kuka ottaisi kontolleen sitten tämmöisiä suuria tiilivarastoja. Juuri näin. Varmasti saman ongelman kanssa ollaan joka materiaalin ja jokaisen rakennusosan kanssa, että miten se käytännössä se tavara liikkuu. Tietysti nämä digitaaliset
jakamisalustat jollain tavalla sitä helpottaa sitä tilannetta. Kimmo täällä kysyy vielä, mietittekö sitä vai tuliko tuossa, kuunteliko huonosti, että minkälainen markkina-alue tuollaisella tiilillä voisi olla, että minkälaiseen matkaan niitä kannattaa lähteä kuljettamaan? Asiaa ei pohdittu tässä ryhmässä, mutta onko täällä mielipiteitä? Varmaan riippuu siitä tiilen hinnasta, että jos sitä ei ole paljon käsitelty ja se saadaan edullisesti se hiili, niin silloin niin kuin se, joka haluaa niitä tiiliä ostaa, niin mielellään maksaakin sitten vähän enemmän sitä rahtikuluja ja muita. Että siinä on aina se ongelma. Että... Mä mietin kyllä. Taas, että uusia tiilien kohdalla siellä on kuitenkin raaka-ainekuljetukset, on valmiin kuljetus myyntipaikkaan, myyntipaikasta edelleen rakennuspaikkaan, eikä sitä kuljetusta koeta mitenkään ongelmallista. Se on paljon pidempi kuin uudelleen käytettävän tiilen kuljetus, joten tässäkin ehkä olisi ajattelun kehittämisen paikka. Kyllä, kyllä, asennemuutoksen paikka. Ja sitten tietysti pitää muistaa tämä paikallisuus ja tämä historia-aspekti, että esimerkiksi tässä Petri Saikkosen esimerkissä niin ihmiset oli hyvin kiinnostuneita Tampereella niistä purkutiilistä ja nimenomaan sen paikallisuuden ja historian takia. Et monesti näillä haetaan myös semmoista niin kuin imagoa, että mistä se tiili on. Et se paikallisuus siinä häviää sitten, että sitten puhutaan pelkästään sen uudelleenkäytön imagon takia. Tuliko vielä kommentteja? Kiitos Raimo ja Esa ja ryhmät 1 ja 3. Seuraavaksi olisi Jing ja ryhmä 2, purkumateriaalien uudelleenkäytön edistäminen. Jing, minkälaista keskustelua siellä kakkosryhmässä saatiin tuon työskentelyn aikana käytyä? Onko Jing paikalla vielä? Olin muutella ilmeisesti. Joo. Oho, mä voin jakaa ton. Joo. Jos Kimmo voi kertoa, kun hän on pitänyt tässä kirjoja, että olisiko helpompi, jos Kimmo, kun mä keskityin siihen puhumiseen, moderointiin. Okei, no joo, mennään sillä joo, lailla. Kimmo, sitten, Jing voi täydentää ja muut ryhmäläiset. Meillä oli iso ryhmä ja tuli yeah. ihaltavasti paljon lappuja tässä tähän ryhmään. Ja niin puhuttiin näistä uudelleenkäytön edistämisistä, mitä ajureita siellä oli, niin todettiin, että tämä hallituksen kiertotalouden kehitysohjelma, se on varmaan vahva ajuri ja Sitra on myöskin tehnyt toimenpiteitä ja ennustanut kiertotaloudelle isoa kasvua Suomessa ja siihen liittyen myöskin kiertotalouskeskustelu on niin kuin kiihtynyt koko ajan ja kansalaisten ja organisaatioiden ja yritysten tietoisuus kiertotaloudesta koko ajan kasvaa, että se varmaan niin kuin pikkuhiljaa lisääntyy sen vaikutus. Ja sitten puhuttiin, että tällaisia best practices, niin kuin esimerkiksi Esa toi tuossa omassa esityksessään hienosti tiilien uudelleenkäyttökokeiluista esimerkkejä, niin niitä tarvitaan. Lisäksi tarvittaisiin varmaan sitten sellaista esimerkkejä niin kuin taloudellisessa mielessä, kustannushyöty mielessä esimerkkejä, että monesti niin kuin nähdään, se tulee tuolla alemmas sitten, niin kuin nähdään esteenä sellainen, että esimerkiksi valikoiva purkaminen nostaa kustannuksia, mutta pitäisi nähdä se koko tase sitten ja viivan alla, mitä sinne sitten jää uudelleenkäyttömahdollisuuksia ja kiertotalouden kaikkien mahdollisuuksien hyödyntämisen jälkeen. No sitten, noin tulikin jo tuossa ja... Ja sitten tietysti toi liittyy tämä ympäristövaikutukset liittyy myöskin tähän tietoisuuden lisääntymiseen. Sitten me puhuttiin, että
hieman tästä bränditekijöistä ja maineesta. Ja tässä on tietysti sekä sitten, että tässä olisi niin kuin organisaatioille, yrityksillä ja jopa kaupungeilla mahdollisuus mainetekoihin ja bränditekoihin. Ja ne liittyy sitten tietysti kilpailutekijöihin. Voi saada kilpailuetua jopa muihin toimijoihin verrattuna, jos on vähän etunojassa. Mutta sitten Anu, kun se puhuu tuosta esimerkiksi niin kuin nuorten suhtautumisesta tähän niin kuin rakennusalaan, että se nähdään sellaisena vähän ehkä likaisena ja sellaisena, että siellä niin kuin ainoastaan raha ratkaisee ja se hieman kärsii sellaisesta maineesta, että sitä olisi mahdollista kirkastaa. Mä en tiedä, saisi mä Anu kiinni siitä sun ajatuksesta, voit täydentää vähän sitä, jos haluat. Täydellisesti. Anteeksi, tähän kohtaan, jos saan kommentoida sen verta, niin se ajatus ei ole ollenkaan väärä. Jos nyt lähdetään pelkästään siitä, että millä perusteella purkuurakoitsija valitaan, niin se on 99% siitä, että purkuurakoitsija valitaan, niin se valitaan puhtaasti hinnan perusteella. Joo. Kyllä. Ja sitten tämä lainsäädäntöasiat, sekä kotimainen lainsäädäntö että EU-lainsäädäntö, niin siinä tapahtuvat kehitykset sitten MARA-lain uudistuksineen ja muineen, niin nähdään ilman muuta sellaisina vahvoina ajureina. No mitä esteitä sitten kehityksessä on, niin tiedon puute ja kokemuksen puute, eli rakennusosien ominaisuuksista on vähän tietoa, ja sitten myöskin materiaalin saatavuus, se on vähän sellaista sykäyksittäistä, että siinä ei välttämättä ole sellaista vielä ainakaan sellaista toistuvuutta, jolloin sitten niin kuin ei ehkä ihan täydellisesti voida luottaa sitten, että sitä materiaalia on saatavissa. Alan konservatiivisuus nähtiin ehdottomasti esteenä ja voi olla jopa niin kuin ihan silleen lobbausmielessäkin jopa jollain lailla esteenä. Uusia toimijoita puuttuu vielä jonkin verran. Ja se helppous, mikä on niin kuin uusien materiaalien käytös tällä hetkellä, niin pitäisi saada siirtymään kiertotalousmallin mukaiseen toimintaan, niin sitten tästä päästäisiin hyvin eteenpäin. Sitten Pirjo toi esiin eri hallinnonalojen raja-aidat lainsäädäntötyössä. Eli siellä vähän saatetaan vetää sitten eri ministeriöissä eli hallinnonaloilla niin eri suuntiin ja sitä pitäisi saada parannettua. Auditointi. Helsingissä on toteutettu tällaista auditointikokeilua, niin siinä on pieniä esteitä senkin osalta tullut, että auditointi sinänsä, maksuton auditointi onnistuu, mutta sitten siellä taas niin kun tulee sitten se tavaran toimitus uudelleen käyttöön, niin siihen tulee ongelmia, kun se tavaran omistaja haluaisi, että myöskin sitten auditoija toteuttaa sen kuljetuksen, niin siinä on pieniä esteitä. No hintatekijät on tietysti iso, mihin viittasin tuossa aikaisemminkin, ja sekä se purkuhinta sitten, että sitten myyntivoitot ja muut asiat ja työvoiman varastoinnin hinta ja kuljetushinta, ne on kaikkia sellaisia, mitä pitäisi miettiä, mutta siinä voisi olla hyvä ratkaisu sitten se, että pystyttäisiin tekemään laskelmia, missä ei olisi pelkästään ne kustannukset, vaan olisi sitten ne hyödyt, mitä voisi tulla sitten kiertotalouden toimijoiden lisääntymisessä, siinä liikevaihdon kasvussa, työllistymisessä, mikä voisi tuoda verotuloja. Että siitä pitäisi sellainen vähän niin kuin sellainen kansantaloudellinen laskelma ja sellaisia laskelmia saada aikaiseksi.
miten tuosta voitaisiin tuosta hintapeikosta päästä eroon. Sitten mitä niin kuin toimenpiteitä pitäisi tehdä, niin ainakin liiketoimintamallia pitäisi kehittää. Ja puhuttiin sitten, että markkinoita voisi laajentaa Suomen ulkopuolelle. Se ei tietenkään mahdollista kaikkien materiaalien osalta, että osassa paino jo tekee sen, että kuljettamisesta tulee niin paljon kustannuksia ja päästöjä, että se ei ole mitenkään järkevää, mutta varmasti siellä niin kuin voisi löytyä niin kuin tuosta viennin puolestakin jotakin mahdollisuuksia. Kelpoistaminen ilman muuta ja auditointipalvelusta puhuttiinkin äsken. Että tässä on tullut uutta tietoa tuosta rakennuspaikkakohtaisesta hyväksynnästä myöskin, että se antaa niin kuin CE-merkinnän lisäksi niin uusia työkaluja tuohon kelpoistamiseen, mikä varmasti niin kun tietoisuus siitä lisääntyy ja toimintamallit siellä kehittyy, niin on niin kuin hyviä toimenpiteitä. No sitten suunnittelu ja se suunnittelun ja uusien rakennusten suunnittelun kytkeminen tuohon purkutoimintaan, niin se olisi tärkeä asia. Ja seuraava työpaja, mikä me järjestetään, niin voin sen verran mainostaa jo tässä toukokuussa, niin pyritään saamaan sinne sitten suunnittelupuolelta ihmisiä pitämään alustuksia ja työpajamietintöjä. Ja tiedonvaihdon parantaminen nimenomaan purkusuunnittelun ja rakennussuunnittelun välillä. Se nähtiin. Sitten tuli kommentti, että hankinta- ja projektiosaamisen kehittäminen on niin kuin ihan avainasemassa. Ja me ollaan huomattu se myös CityLoops-hankkeessa ja monilla muilla paikkakunnilla myöskin, kun puhutaan varsinkin julkisen sektorin kohteista, niin hyvätkin suunnitelmat voi valua hukkaan sitten, jos hankinnassa ei pystytä reagoimaan ja toteuttamaan kiertotalouden mukaista hankintatoimintaa. Yhtenä ratkaisuna voisi olla tällainen hankintaneuvottelukonsultti, joka voisi tukea sitten hankintaprosessia, että kiertotaloutta pystyttäisiin hyödyntämään paremmin. Ja sitten julkisen sektorin esimerkki nähtiin tosi tärkeänä, että uusiokäytön kehittämistä toimitilan rakentamisessa pitäisi pystyä lisäämään. Mutta siellä on noita esteitä, mitä aikaisemmin mainittiin, ja niitä pitäisi pystyä taklaamaan. Okei, sitten vähän kerrettiin aika loppu kesken, niin tämä rakennuspaikkakohtaisen tuotehyväksynnän kehittämistä, niin siinä niin kuin kerrettiin puhumaan sen verran, että tietoa pitäisi niin kuin lisätä, ei sitä pitäisi jakaa ihan eksponentiaalisesti, ja sitä mukaan, kun Purater-hankkeen työskentelykin edistyy, niin sieltä sitä tietoa vaan mahdollisimman isolla lapiolla niin valtakuntaan pitäisi saada lapioitua. Ja sitä kautta kehittää noita pelisääntöjä. Ja lainsäädännöltä toivottiin sitten pitkäjänteisyyttä tässä asiassa. Sitten on selkeä ohjeistus toimijoille, mistä ylipäänsä lähdetään liikkeelle, kun halutaan hyväksyntä käytetyille osille ja materiaaleille. Mihin tahoihin pitää olla yhteydessä, missä voi testata, mistä kysyä neuvoja. Eli kokonainen tämä toimintamalli ja sen niin kuin luominen ja selkeä tiedottaminen on tärkeää. Ja sitten niin tässä oli tällainen, itse laitoin tämän. Tuli mieleen, että aikoinaan on jo siirretty noita kokonaisia kirkkoja ja kunnantaloja ja muita tuolta vaikka itärajan puolelta tänne niin kuin Suomen puolelle. Ja se ei ole mikään sinänsä uusi asia, mutta täällä oli sitten kommentointi myöskin, että on eri asia siirtää kokonaan rakennus, kun ottaa käyttöön vanhan rakennuksen osia uudessa rakennuksessa, mikä on aivan totta. Haluatko ryhmä täydentää tai Jing täydentää tässä kohtaa? Ei tullut mitään täydentävää. Kyllä se hyvin kattavasti esittelit. Hyvä. Kiitos Kimmo ja Jing. Ja sitten olisi vielä yhden ryhmän aika tai vuoro, eli Riikka ja
markkinapaikat, mistä siellä keskusteltiin. Joo, tuliko tämä näkyviin? Tuli. Pakko esittää perinteinen kysymys, vaikka näkee punaiset reunat täällä. Tuossa näkyy, ketä meillä oli ryhmässä mukana. Ja me ensin käytiin vähän läpi, että mihin alustoihin on tutustuttu ja mikä on herättänyt kiinnostuksen, niin kyllä täällä materiaalitori aika paljon nousi esille ja niin sitten toki paljon niin työn puolesta muihinkin on perehdytty ja on ihan kiva huomata, että tälle sektorille niin kuin kyllä löytyy semmoista niin kuin kiinnostusta. Sitten käytiin vähän näitä esteitä markkinapaikkojen hyödyntämiseen purkukohteissa läpi, ja mun mielestä tässä tuli aika hyvin erilaisia asioita esille. Kiire, asenteet, osaaminen löytyi niin kuin hyvinkin vahvasti, ja varmaan ihan tuommoinen totutut käytännöt, että se nousi monessa kohtaa esille. Sitten voi olla myös, että henkilöresurssia ei ole tavallaan siihen markkinapaikkojen käyttämiseen, ja erityisesti materiaalitorin osalta niin tavallaan tämmöinen kriittinen käyttäjämassa ja sen puuttuminen, että nyt kun siellä ei ole niitä tähän sektoriin liittyviä ilmoituksia kovin paljon, niin se ei niin kuin ikään kuin herätä kiinnostusta ja sitten on vähän tämmöinen munakana-ilmiö, että sinne nyt pitäisi mennä, että se massa siellä kasvaisi. Ja silloin saataisiin myös näitä hyviä esimerkkejä, että miten näissä on niin kuin löydetty sitä kohtaantoa. Ja sitten täällä oli tavallaan myös tätä teknistä puolta, että osataan ja on teknisiä taitoja tarpeeksi. Ja myös sitten tämmöiset velvoitepuolen asiat, että kun ei ole velvoitettu käyttämään, niin ei käytetä. Ja sitten myöskään tilaaja ei velvoita vapaaehtoisesti näiden uusien hyödyntämistapojen etsintään. Niin se liittyy ehkä myös osittain sinne aikataulu- ja hankintaosaamis- ja muun osaamisen puolelle. Sitten tämä edistämispuoli erityisesti siitä näkökulmasta, kun omassa alustuksessani puhuin tästä kolmiyhteydestä tämän purkukartoituksen ja purkumateriaaliselvityksen ja materiaalitorin välillä. Ja niin täällä sitten aika semmoisia niin kuin selkeitä asioita siitä, että voisi olla yksi sovellus, mikä kommunikoisi järjestelmien kanssa, eli tehtäisiin tavallaan niin kuin mahdollisimman helpoksi se tietojen syöttämisen tekeminen ja eri laitteilla käyttämisen mahdollistaminen. Ja sitten materiaalitorin osalta tuli myös esille se, että sieltä häviää ne ilmoitukset, niin tavallaan siitä jää se semmoinen vanhan tiedon hyödyntäminen pois, että siellä pitäisi olla joku tämmöinen kokoomatietokuvio, että pystyisi vähän katselemaan niitä materiaalivirtoja sieltä ja sitten myös se, että ketkä sitten näitä on päteviä tekemään ja mikä se toimintamalli on ja muuta. Sitten on ihan tämä, että eri järjestelmissä olisi sama terminologia käytössä ja tämä oli mun mielestä niin kuin hyvä, että yksi tämmöinen pääportaali, jonka alle olisi ryhmitelty eri toimijoita. Mun mielestä tämä meni vähän nyt tuohon, mitä oli myös siellä äskeisessä ryhmässä siellä toimenpiteissä se kiertotalousportaali, eli tämmöinen yhden luokun periaate tietyllä tavalla tälle sektorille, että sieltä löytyisi kaikki mikä on niin kuin, alaan liittyvää ja näiden purkumateriaalien kiertoon saattamiseen liittyvää, että se oli mun mielestä semmoinen vähän yhtenäinen näkemys, että aika jännä oli, että siellä edellisessä, kun oli kuitenkin tämä uudelleenkäytön edistäminen, niin siellä ei sitten taas tämmöinen niin kuin kohtaantoasia muuten kyllä noussut edellisellä ryhmällä kovin paljon esille. Sitten oli näitä eri tarpeita ilmoittamiseen eri alustoihin. Tämä oli sinällään hauskaa, että niin vaikka olen itse tehnyt nämä kysymykset, niin mä unohdin, että täällä oli tämmöinen viimeinen kysymyskin vielä, niin meillä jäi tähän vähän vähemmän aikaa. Mutta käytännössä niin kuin kuvien saaminen, eli myös niin kuin se, että nähdään, minkälaisesta tuotteesta on kysymys, toimituksesta ja soveltuvuudesta, ja onko se merkintöjä tai sertifiointeja, vastuukysymysten mietintä ja näin poispäin. Että ihan tämmöisiä niin kuin selkeitä kokonaisuuksia. Onko siellä Kaitsulla tai jollain osallistujalla jotain lisättävää näihin keskustelussa esillä olleisiin asioihin?
Kyllä ne siinä aika kattavasti tuli, että se tietysti jäi mieleen, mitä Riikka sanoi niistä tilastoista, purkujätteen tilastoinnista, että kun näitä kartoituksia tehdään, niin nämä on hyvinkin epämääräisiä ylipäätään. Kyllä, mutta täältä nämä nyt löytyy kaikki, että niin kiitos ryhmälle, oli oikein virkistävää ja hyvää keskustelua. Kiitos Riikka sullekin tosi paljon ja kiitos kaikille näiden työpajoihin osallistujille ja näistä esityksistä, että mistä kaikesta siellä on puhuttu. Oikein mielenkiintoiselta vaikuttaa. Herääkö tässä vielä yhteisesti jotain keskustelua tai kysyttävää? Oliko siellä vielä käsittelemättömiä kysymyksiä? Jäikö tuonne chattiin? Ei, kaikki kysymykset on tässä käsitelty, okay. Mutta nyt on vielä, tässä on vielä hetki aikaa, jos jollain vielä joku asia jäi askarruttamaan tai haluaisi siitä keskustella tai kysyä, niin nyt siihen on mahdollisuus. Jos ei kysymyksiä tule, niin haluatko Kimmo sä sanoa vielä loppusanat tai joku muu? Joo, kyllä. Ole hyvä. Sanoa. Kiitos. Laitetaan vielä tuo kamerakin päälle. Tosiaan kiitos kaikille osallistujille. Tosi innokasta porukkaa ja paljon osallistujia. Ja osoittaa vaan sen, että tämän tapaisilla työpajoilla ja tämän tapaisella niin kuin kehittämistoiminnalla on kysyntää ainakin sillä. Ja oikeastaan voisi niin kuin yhteenvetona tästä päivästä todeta sen, että tässä nyt niin kuin työpajan purkutilaisuus nousi aika isosti esiin, tuo kysynnän ja tarjonnan kohtaaminen ja sen niin kuin sovittaminen. Ja sehän on niin kuin oikeastaan tiedon lisäämistä, että saadaan tietoa lisättyä. Ja varmasti noilla digitaalisilla kauppapaikoilla, joita nyt on kymmenkunta varmaan Suomessa, niin niillä pystytään sitä tietoa lisäämään, mutta pitäisi saada ensinnäkin sitten tietoa niistä digitaalisista kauppapaikoista niin sanotusti suurelle yleisölle. Että tällä porukalla, joka tässä tuossakin ryhmässä äsken Riikan ryhmässä oli, niin hyvin oli tiedossa kauppapaikkoja, mutta sitten jos menee kadunkulkijoilta kysymään tai joltakin omakotitalo tekijältä, niin ei välttämättä sitä tietoa ole, mutta sitä pikkuhiljaa lisätään, niin sen puoleen niin kuin varmasti on hyvä, että Motiva on siinä niin kuin veturina ja tulee tällaista vähän niin kuin ekosysteemiä siihen ja saadaan ehkä sellainen Riikka lainatakseni sellainen Momondo aikaiseksi sitten lähitulevaisuudessa. No, kysyntä ja tarjontaa tietysti liittyy sitten se suunnittelu ja purkaminen tietysti ja niiden kohtaaminen myöskin. Ja tosiaan niin kuin mainitsin, niin toukokuussa, josta hyvissä ajoin saadaan teille tieto, niin on suunniteltu työpajaa ja yritetään järjestää se vielä sillä lailla, että se ei ole samalla viikolla ainakaan puratertyöpajan kanssa, ettei tule ähkyä niin kuin siinä ja pääsitte hyvin osallistumaan. Sen verran vielä, mitä jäi mieleen tuosta keskustelusta, niin toi uusia digitaalisia välineitä selkeästikin kaivataan vielä tämän toimintamallin kehittämiseksi. Mutta lisäksi varmasti tarvitaan eri toimijoiden välistä vuorovaikutusta tämän tapaisten tilaisuuksien muodossa. Ja pitää mainita tässä, että me RAPURG-hankkeessa kehitetään yhdessä ympäristöministeriön ja sitten Riikan ja Katjan kanssa lähdetään kehittämään työkalua purkukartoitukseen tekemiseksi muutenkin kuin Excelillä tai paperilla ja sen liittämistä markkinapaikkoihin. Että toivottavasti me onnistutaan jollakin tavalla siinä. Sen kehittäminen lähtee tuossa huhtikuussa käyntiin. Tuosta Mirosta sen verran, että se linkki on edelleen auki siinä. Siinä ei nyt ole mitään salasanaa, että älkää hirveästi jakako sitä eteenpäin, mutta toivoisin, että kun siellä
siellä voi laittaa kommentointilappuja, sellaisia puhekuplia, niin jos teille tulee mieleen jotakin, niin käykää vielä kommentoimassa eri ryhmissä syntyneitä ajatuksia, jos ehditte, ja otetaan niistä sitten printit noista Miron ruuduista ja laitetaan ne myöskin jakeluun tuonne hankkeen nettisivuille. Et kaikille, jotka on ilmoittautunut sähköpostilla, niin minulla on niiden sähköpostiosoitteet tiedossa ja materiaalit tulee sitten jakoon heille. Sitten jos on, mä huomasin, että on joitakin sellaisia, jotka ei ollut ilmoittautunut, mutta osallistu, mikä on sinänsä hienoa, mutta sitten minulla ei ole niinku sähköposteja, ei ole heiltä tiedossa. Et sitten, jos haluatte suoraan tiedon materiaaleista, mihin ne tulee ladattavaksi, niin laittakaa mulle sähköpostia kimmo.hp@mikseimikkeli.fi. Niin otetaan huomioon. Palautekysely lähetetään vielä tämän iltapäivän aikana. Toivottavasti mahdollisimman moni ehtii siihen vastaamaan. Sen verran vielä tästä ryhmästä, joka tätä nyt on ollut valmistelemassa, että voitaisiin laittaa kaikki ne, jotka on ollut mukana tätä työpajaa valmistelemassa, niin kamerat vielä päälle, niin olkaa hyvät. niin sillä tavalla ehkä parhaiten sitten näkee, ketkä on ollut mukana valmistelemassa tätä työpajaa, ja varmaan ketkä myöskin valmistelee sitten seuraava työpaja. Kiitoksia kaikille tämän ryhmän jäsenille, ja mun mielestä ollaan saatu ihan hyvä työpaja aikaiseksi. Palautekysely sitten näyttää sen, että miten yleisö tai osallistujat näkee sen onnistumisen, mutta itse olen todella tyytyväinen, että työpajan anti. Kiitos kaikille niin osallistujille kuin tosiaan järjestäjille. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Joo, kiitos Saara ja Heidikin.